Tervetuloa Kaikki rahat menee -podcastin 7. jaksoon. Tätäkin jaksoa sponsoroi Kompletos Finland Motorsport. Käyhän tutustumassa Kompletoksen verkkosivuihin linkin kautta videon kuvauksesta. Tilaamalla tarvikkeita projektiisi linkin kautta tuet myös samalla tämän podcastin jatkuvuutta. Tällä kertaa vieraana Leepu lempinimen saanut mies on erittäin kiitollinen puolisolleen jaksamisesta pitkistä talli-illoista. Leepu on rakentanut erittäin komean drifterin sekä muitakin laitteita. Tulevaisuus näyttää, mihin kaikkeen tämä mies pystyy driftiurallaan. No lupaavalta se ainakin näyttää. Hän on Tomi Kuikka. Tervetuloa Kaikki rahat menee -haastatteluun. Onko jäänyt sulle koskaan semmoinen fiilis, että sullakin olisi mennyt kaikki rahat joskus tähän harrastukseen? No kaikki siihen on mennyt kyllä. Ei siinä niinku kaikki, minkä töistä saapi, ja niin kaikki siihen on mennyt. Se on, voisin turhemminkin käyttää. Niin, voisin sitä käyttää turhemminkin, joo. Miten kuinka pitkään oot niinku harrastanut nyt autoja yleensäkin? No oikeastaan meillä oli 3-vuotias, kun isä teki mulle ekaan semmosen putkirunka-auto. Niin siitä asti on joku pärissä. Joo. Siitä on nyt 24 vuotta. Joo. Onko ollut mopojuttuja välissä tai muuta? No joo. Silloin mopojässä niin oli mopoja ja mönkiä ja sitten oli kevarikortti, mutta sitten se jäi. Ei tullut niinku se moottoripyöräkuume sen kuomemmin. Niin. Joo. Ei. Autot oli se juttu, mikä joo, lähti kiinnostaa. Autot oli se juttu, että 16-17 niin oli eka niin sanottu tuning-auto. Ruvettiin rakentamaan kakkoskorista golfia. Aika ylläri. Joo. Koppa. Kyllä. Ja tai itse asiassa siviikki oli eka. Joo. Mistä. Ja sitten tuli golfi. Siviikki, me oli 17, niin serkku halusi ostaa sen sitten pois, että menin sille iheskerin ajamaan, ja sitten aloitin golfia tekemään. Ja sillä käytti Amerikan Carsossakin nuorirakentaja kilpailussa. Okei, tuliko sieltä jopa jotain mainintoja? Olikohan neljäs sija sieltä. Mutta kuitenkin hyvin menestynyt. Että. Joo, mutta sekin auto sitten, niin se ei saa toki ikinä toimimaan. Joo. Se ei käynyt kunnolla, eikä. Ja sitten se meni loppujen lopuksi niin romuuttamalla. Eli ilmeisesti moottori rakennettiin siihenkin? Ja moottori oli ihan vakio. Okei. Siinä sitä ei tehty. Se oli sitä tuning. Joo. Enemmän, niin silloin ei ollut vielä kokemusta noista moottoripuolista silleen, että se oli vähän vieras. Joo. Alue. Kaikki on jostain lähetty ja moni meistä on lähtenyt siitä puskurin vaihosta. Joo, se on. Ja sitten ympäriinsä koko auto. Joo. Se oli tehty ihan uusiksi. Se on. Mut hei, mites nyt ei mennä vielä aikajanassa kokonaan, niin puhuttiin tuosta, kun tulin talliin, sulla on nyt tuossa ensimmäistä kertaa meillä kuvassa takana auto, millä ajetaan. Niin viime talvena puuhasteltu kohtuu vähän ilmeisesti sen kanssa, että tekniikka on ollut muuten, mutta mitä kaikkea nyt tuli talven aikana tehtyä autolle? No auto oikeastaan talven aikana ei ole tehty nyt pari viikkoa sitten. On suurin piirtein aloittu tekemään. Siihen tuli PR-motivältä suorakytkintä vaihelaatikko. Sitten hydraulikäsijarru muutettiin. Tuli uusi lähemmän ratti. Sitten pientä alusta päivitystä olisi tarkoitus tehdä. Pikkusen vetopitto lisää tuohon auttoon. Joo. Sitten uutta teippausta ja leveämpää lokasuojaa. Mutta silleen pienellä. Niin, että tällä kertaa ei purettu ihan palasissa tehty uutta autoa. Ei tällä kertaa. Tuossa on nurkan takana E92 koppa, mistä on tarkoitus tehdä sitten Pro-luoka kilpa-auto. Nyt ajattaa vielä ensi kaus, tai tämä kaus, niin Pro-kakkosta ainakin. Okei. Ja sitten luultavasti kokeillaan Pro-takin vielä tällä autolla. Tämä maailmantilanne on nyt mikä on, niin ei ole vielä ihan 100 varmaan. Joo. Niin, nyt eletään 21. päivää, taitaa olla huhtikuuta, ja joo, nyt meillä on tämä koronatilanne tässä päällä, ja nyt on kaikki peruttu ja muuten, mutta se huvittaa, ihmiset valittaa tuolla netissä ja muualla, että
kun ei ole tekemistä, että on kotona karanteenissa, niin onko sulla ollut tekemistä kotona? On. Tässä on niin kuin, tänä talvenakaan ei ole niin kuin, oltu vaan tekemättä mitään, mutta linja-autto on tehty sitten tiimille, että päästään kuleksimaan tuonne helpommin ja majoittumaan. Ja siellä oikeastaan, se oli joulukuuta, vajettiin kaverin hallille se ja siitä ruvettiin sitten purkamaan. Joo. Menikö se ihan palasiksi se linja-auto? Joo, siinä on niin kuin, käytännössä kyleet vaihdettu niin kuin metristä alaspäin kaikki utsi. On mennyt semmoinen reilu 800 metriä rautta ja joku 104 on varmaan vaneeri sun muuta. Okei. Mutta mitä on katsellut sun työjälkiä, niin siitäkään ei varmaan ihan vasemmalla kädellä tehty. Joo, sitä kyllä se on niin kuin kaikki jarrut, ilmapussit, kaikki mitä vaan niin kuin voipi tienpäällä hajota, niin ne on uusittu. Joo. Ei tarvitse sitten tulla tempelä. Niin, ei otettu riskejä, että jos tällä nyt pärjää sitten. Se on niinku, sitten männeen ne kaikki rahat, kun niin vielä johtuu se hinnauksen tai muun. No se on. Se on raskas kalusto, niin se puhutaan tonneista yleensä, kun se sinne hajoaa. Joo, eikä tarvitse sitten selitellä sitä, että kun ei pärjää kisoissa, että kun ei päässyt kisoihin. Niin, kyllä. Se on niinku tarkoitus. Niinku kilpailutkin on tehty silleen, että se olisi varma. Joo. Mitä ei ole niinku oijottu sen tekemissä. Kaikki on pyritty silleen tehdä ja että joka paikka tehdään tip-top. Joo. Mulla on ihellä vähän semmoinen niin perfektionisti, jotta se pitää olla tip-top. Joo. En tykkää sille, jotta joku kohti, jos jäpi tuolle, se harmittaa sitten. Niin. Niin, kun tästä päästään siihen, että Määttälä sanoo esimerkiksi, että ikinä ei ole aikaa tehdä kunnolla, mutta aikaa aina tehdä 3 kertaa. Kyllä. Joo, sinunkaan ei huvita se uusiksi tekemään sitten, että jos vaan voi tehdä kerralla kunnolla, niin tehdä kunnolla. Se on sillä, että oikeasti kilpailut on tämä talvi, niin semmoista perusparannusta. Joo. Ei ole tarvinnut, mutta tosissaan purkkaa takaisin siihen hylsyksiä, sitten ruvetaan sen vahvike hitsa, mutta ei se kestänytkään se kori sitä kyllä räkkiä. Joo, se teit ton auton, niin 2018 aloitit loppuvuodesta. Joo, se oli syyskuuta. Joo. Ja se oli huhtikuun alkuun eka startti autolla. Joo, eli se ei nyt käytännössä talven aikana sen niin kuin kokonaan. Kyllä, alusta loppuun. Joo. Seurasin niitä projektikuvia ja katselin, että hyvällä vauhdilla tapahtuu. Että kyllä, mulla on ollut hyvä apu tuo emännän pikkuveli. Joo. Niin siitä on kyllä suuri apu sillä. Se oli kyllä, sitä kiinnosti niin paljon, kun se oli 16 oli vielä silloin. Joo. Niin kun sitä ei ole ikinä päässyt tälleen niin tekemään kilpa-auttoa tai muutakaan auttoa. Onhan se varmasti semmoinen mahdollisuus, jos miettii, jos itselläkin olisi siinä ikäisenä ollut, niin eihän tuommoisia mahdollisuuksia ole, jos pääsee tosiaan mukaan tekemään. Että varsinkin niin oikeata kilpa-autoa, että niitähän on varmasti niitä puskurinvaihtajia ja ledilampuja kiinnittäjiä, niin niitä on kyllä, mutta kyllä, se on aika paljon saapi tietoa siinä, kun mukana. Niin. Varmasti. Miten pärjäs mukana onnistu? Joo, kyllä se koko kesä oli mukana. Joo. Pyöri tuolla. Eikä tarvinnut ihan joka homma olla aina, että ei näin vaan. Ei, kyllä se ei niinku, voin sanoa, että ei varmaan ikinä ollut rengaskonetta käyttänyt, kun tuli tänne. Joo. Niin nyt ei tarvi itse enää renkkaita tehdä, että se on jonne se pääosin vaihtee. Silloin itselläkin tässä, minä laskin talaväksellä, on mennyt 12 paria. Niin kuin talvirenkkaita. Ai jaa. Se on aina, että tämä talvi kuli tämmöinen vähän huonompi, niin sitten ne tuli poltettu, joten ne renkaat tuonne kylille. Tai en tiedä, onko se tarttunut tästä meidän hommasta vai niin mistä se on, mutta tykkävä ja varmasti tullut siitäkin jossain vaiheessa joku kuski. Niin, kyllä se innostuu varmasti ja sitten kun pyörii tuommoisessa porukoissa, että on lähellä noita, niin se varmasti vaikuttaa siihen. Kyllä, tuossa on 3-6 korihälläkin. Siihen on niin kuin kaaret tulleet sisään, mutta ihan katupeli ahettu M50. Mutta on niin kuin silleen tehdä se, että pääsee vaikka striittiluokkaa tai niin, tämmöistä sitten kokeilemaan. Kyllä, kyllä. Miltä se tuntuu. Joo. Joo, se on varmaan parempi polttaa sitä kumia tuolla sivukujilla, kun polttaa vaikka huumeita sen ikäisenä. Joo, kyllä se on niin kuin siihen ne rahat niin kuin ainakin viksumpi työntää. Joo, että sitä monikin niin kuin kaveri, mitä on ollut näitä, niin aina, että lähettää ryyppäämään ja lähettää. Mutta voiko sanoa, että rahaa. Niin. Ei ole semmoisen. Ne niin on menossa johonkin ihan muualle. Kyllä. Se on mietin, laitko se 500 sinne baariin yhteen iltaan. Vai käytkö siellä M-sä tuolla 2 päivää esiin. Kummasta sä saat paremman
iloa. Se on tietysti ihmistä kiinni, mutta minä ainakin saan tuosta kilpailemista ja autolla ajamista, niin se on semmoinen. Kyllä siinä on monella tainnut mennä silleen, että kun ne on innostunut jostain tuommoisesta, niin sitten on jäänyt niin kuin noin tuommoiset puuhat, että se pari ei niinkään. Että varsinkin sitten, kun mennään siihen, että ruvetaan vähän kilpailemaan tai että ne vehkeet rupeaa maksaa enemmän, niin kyllä. Äkkiä käy sitten silleen siinä. Mutta se on kyllä mukava kuulla, että on jo sitten sekin, että moni ei välttämättä edes ottaisi mukaan semmoista nuorempaa, että kun voi olla sitten jo varsinkin, jos tietää, että ei ole ollut rengaskoneiden kanssa tai minkään kanssa tekemisissä, niin että onko se siellä eessä pyörimässä, että suuri kunnioitus siitä, että olet niinku ottanut mukaan. Ja kyllä. Siinä on ihan ainutlaatuinen tilaisuus oikeasti päästä näkemäänkin. Että. Se on, me muistan, kun motoparkissa oltiin nyt, niin siellä se line-upissa oli auto jäähyttämässä minulle juomista ja niin se oli kyllä kuin katkarapu illalla. Sillä motoparkissa on varmaan joku, olisiko 40 auringossa ollut. Niin se oli niin kuin teepajan kotti pois, niin sillä oli vielä silti palkkeja teepaita päällä. Kyllä oli hihat ja kaikki palannut. Joo. Nuomat. Ei ole luovuttana missään vaiheessa, ei. Ollut loppuun asti mukana ja jeesaamassa. Onhan se sitten pääsee oikeasti kilpailuihin mukaan ja katsoo sitä touhua. Niin. Kun se on itsellekin ollut vaikka niin kuin vanhempana ollut niin kuin jo täysikäinen tai silleen, kun on ollut ensimmäisiä kilpailuja katsomassa, niin kun se on silloinkin ollut jo niin hieno juttu silleen päästä oikeasti, sitten jos pääsee tosiaan tuolla 16 vuoden jälkeen sinne mukaan, niin kyllä. Ihan hauska. Joo, ei tiedä niistäkään, että mitä niistä tulee sitten vanhempana. Niin, toivottavasti nyt tuohon innostus. Totta. Mut hei, mitä kaikkea puhasteltu sitten? Sulla on ollut ennen Pemarin korjaa semmoinen S13 Nissani, mutta sitä ennenkin on rakennettu ilmeisesti yksi talvi jotain vehettä. Mitä silloin tehtiin? Joo, silloin tehtiin Time Attackin isälle niin Citroenin Saxo. Ja se tuli Nissanin moottorilla CA18 detti. Ja akselit on siitä kyseisestä autosta. Ja siitäkin on hauska tarina silleensä, kun se autohan oli jo valmiiksi niin kuin tehty. Sitä edellisenä talvena touhuttiin tässä. Joo. Se ajoi niin kuin aikaisemmin jäärattaa sille. Ja sitten purettiin se osiksi. Siinä oli niin kuin kaarit jo tehty. Siis se oli niin kuin vanha, semmoinen reeniauto. Joo. Ja sitten otettiin tähän ja purettiin sitten tehdä niin kuin ihan F-ryhmän ralliauto, kitkaari, 1600 ne moottori ja levitykset ja tälleen. Mm. Niin se oli jo niin kuin maalattu ja tuossa koripukissa valmiiksi, että ne moottorit vaan ehtii ja nuo. Joo. Ja sitten tuli Facebookissa minulle vastaan, se oli Savon rannassa, S13 Nissani myynnissä. Joo. Ja sitten isälle sanoi hyviksi, että eiköhän kävä tuo ja laitettaa siitä moottori ja akselit ja nosi. Ja siitä se innostui sitten. Joo. Eli se silivotti uudestaan se auto. Oho. Tulipellit, kardaanitunnelit rakennettiin. Nissanin takakelekat istutettiin sinne paikalle ja siinä meni sitten niin kuin se talvi. Ja silloin sitten, se oli 2017, kun se nyt oli, joo. Niin ajoi ekaan tämä takkaava sille autolle. No pakko nyt kysyä tuosta, kun isälle ehdottaa tuommoista, että laitetaan tuosta Nissanista kaikki siihen. Joo. Kuin innokas semmoinen niin kuin heti on niin kuin vastauksena siihen, että no kyllä se yleensä lähtee, mitä minä ehdotan sille tuommoisiin, että minä voin olla mukana siinä ja auttaa siinä. Niin kyllä se niin innostui siihen heti, joo. Heti siihen hommaan. Ja hänelläkin on rallitausta joku 25 vuotta ja kahdesti on murtunut selkä. Joo. Niin se alkaa olla, että se ei kestä enää sitä rallirytkytystä. Joo. Niin sitten oli, että tuo asfaltti olisi vähän niin kuin niin sanotusti turvallisempi. Joo. Harrastut sitä, ei tule sitä. Niin, hakkaamista koko ajan. Niin, koko ajan sitä. Joo. Hyppyy sun muuta. Oliko se niinku sen oma ajatus sitten sitä Time Attackia vai? Joo. Se alako silloin, kun Time Attack, niin tuli silleen niin kuin enemmän yleisen tietoon. Joo. Niin se sitten siitä, olisiko ollut Facebookissa tai jossain Time Attackista. Niin, kyllä. Mutta niin, mistä ehdotin sille, että entäs tämmöistä. Ja siitä se sitten lähti. Joo, innostui sitten vähän. Kyllä. Joo, ja sehän on sinänsä siitäkin, että nehän ei ole pakollisia ja osallistu kaikki. Jos joo, ja sitten just se auton niin kuin vapaasti rakentaminen. Joo. Se niin kuin kiehtoi siinä tosi paljon, että voidaan tehdä semmoinen auto, kun itse halutaan.
eikä lukea sitä sääntökirjaa niin kuin rallissa, että joka vetoakseli sun muu, niin kaikki niin, no, ennalta, sääntökirjasta, mitä saat laittaa. Niin, ne on ennalta määrättyä kaikki. Kyllä, tosi paljon. Joo. Ja sehän tässä on no, drifti ja taimotakin kumpikin niin hienoja, kun siellä on niin omanlaisia laitteita, kyllä, että se on kyllä hauska siitä, että ei ole, niin kuin menet tätä DTM kattoon, niin niin, sama Mario eri kaikki autoissa, niin, vaan että se on käytännössä se. Se ei hirveästi eroa se auto siitä muuta kuin teippauksilta. Niin, mutta, kyllä. Noin niin kuin karkeasti sanottuna. Kyllä. No sitten isälle puuhattiin se kilpa-auto, niin sen jälkeen se teit, sulla oli semmoinen vihreä, vähän niin kuin samalla värityksellä kuin tämä Pemari, mutta enemmän vihreä, semmoinen Nissan. Joo, S13 joo. Nissani. Se oikeastaan silloin niin kun ekoja kertaa rupesi kiinnostamaan tämä luisuhomma. Ja piti saada kesäauto, niin sehän piti olla takaveto. Joo. Ehdottomasti, että pystyy sitten. Ja me käyttiin Parikkalasta hakemassa se auto. Sekä ei niin kuin ihan ekalla sattuna. Me ajettiin ensin toiselle puolelle Suomeen yhden auton perässä ja se oli tosi huono. Ei sitä niin kuin, okay, se ei käynyt. Sen piti olla toimiva, se ei käynyt kunnolla. Eikä mitään. Ja sitten lähdettiin pois siltä ja siinä matkalla sitten nettiauto auki ja joo, mistä löytyisi uutta matkan varrella uutta ja sitten löytyi Parikkalasta. Eli samalla reissulla? Joo, samalla reissulla Parikkalasta ja se oli semmoinen, niin kuin oli sen kaverin kanssa puhelimista, se oli tosi hyvä. Sillä oli ehtu niin kuin näitä madness-päiviä ja tämmöisiä höntsää niin kuin drifttiin ja siinä oli kaaret sisällä valmiiksi ja vähän kääntyvyyttä ja tämmöistä tehty. Niin, ja niin, SR20 detille. Joo. Oli yhdellä takoa hilppeet sun muut moottorissa siinä. Ja sillä ajettiin sitten, olisiko meillä ollut viikon verran se siirtolapuille. Mm. Vähän parasi sitä kassaan, kun se tuli se auto ja viikon verran me sillä ajeli. Siinä sain kaksi vaihelaatikkoa paskaksi. Siinä. Se on SR-vaihelaatikko, niin se on vähän heikko. Joo, minä olen kuullut, että se ei parhaassa maineessa ole. Sitten viimeisellä reissulla kaverin kanssa oltiin ajamassa, käytti semmoinen niin kuin kesän päätös rundi heittämässä tuossa, niin joo, siellä sitten rupesi öljynpaine puttumaan ja turpahan siinä oli, väljäksi se loppuvaiheesta ei ollut kuin, olisiko pari öljynpainetta ja se meni siihen se kone. Sillä oli joo, laakerit paskana ja kaikki käytännössä venttiilikoneista sun muut. Siitä se lähti sitten se auton rakentaminen, että se kun tuli tähän talveksi talliin. Niin ja kausi tuli kirjaimisesti päätökseen siinä samalla. Siinä oli ensin, että tehdään uusi moottori ja ajetta sitten ensi kesänä, mutta se oli mattamustaksi maalattu spreille. Joo. Ja eihän sitä, kun haluaa vaan semmoisen mintin auton, niin, niin se oli käytännössä hylsyksi, hiekkapuhallus ja turvakaaret pois siltä. Joo. Sitten hitsaukset kaikki, Rocket Bunny, se V2 nyt, korisarja tuli siihen, joo, sitten Mikkelissä tietytin turvakaaret siihen uusiksi ja sitten Anttosen Miika maalasi se Fordi Ultimate Greenille vihreäksi ja tehtiin uusi moottori siihen, mm-hmm, se tuli niin kuin SR20 niin kuin detti, mutta se black. Joo. Eli siinä on niin kuin säätyvä nokka. Joo. Oli se toinen. Niin semmoisesta tehtiin sitten moottori siihen. Ja sillä sitä eltin kesä kierrettiin vähän näyttelyä. Ensin käytiin Kaliiksessa ja ruisseltiin vaan ihan. Ja sitten nämä, mistä ostin se auto Parikkalasta, niin sanoin, että Kouvolassa olisi ratapäivät. Joo. Ja siis kokeilemaan omalla autolla. Niin, luvan kanssa nyt vähän. Joo, ihan raale. Ja sinne me lähdettiin sitten sinne ja sieltä se oikeastaan puraa sitä homma niin kuin lopullisesti. Onnistuiko sulla se ajaminen sitten sillä ratapäivillä, että jäikö siitä semmoinen fiilis, että tätä kun hiero, niin tästä niin kuin, tämä onnistuu hyvin vai? Joo, kyllä oikeastaan se auto oli niin hyvä, rauhallinen semmoinen viie. Joo. Että se ei tehdä niin kuin mitään ihme liikkeitä. Ja aamulla kun aloitettiin, se vähän satoi vettä, mutta sitten se kuivi. Sitten kun pääsi kuivalla ajamaan, niin sitten se huomasi, että tämä on niin kuin tosi mukava ja joo, aamulla vielä, kun siellä oli betoni semmoista porossa, että tuosta ei niin kuin kärsi mennä kertaakaan sivulluisessa. Niin, joten niin se loppupäivästä meni sitten sekin, ei sitä niin kuin miettinä enää sitä, niin, sitä osuu siihen.
Joo. Se tulee se adrenaliini siihen niin rajusti, että se vaan sitten lähtee menemään. Ja eikä siinä, jos se tuntuu luontaiselta aijaa, kun se, että kaikiltahan se ei tule luontaisesti niin ollenkaan. Että ne ei ymmärrä yhtään, miten se käyttäytyy se auto siinä. Että kyllä. Se on varmaan sit hauska huomatakin siinä vaiheessa, että kun se kiinnostaa ja sitten huomaakin, että tämä onnistuukin, niin varmaan just siinä tuleekin se, että tätä on niinku päästävää tekemään. Kyllä. Se sillä reissulla vielä niin pois tullessa, niin piti pikkusen kokkella vielä yhdessä risteyksessä kytkin pommia. Sitten piti soittaa jo isäukolle, että tulee hinnaamaan, kun karttani lenti ristikko poikki tielle, niin joo. Sieltä tultiin sitten kärrinkyyvissä pois. Miten sitten sen reissun jälkeen, niin vehkeet laitettiin vissiin kuntoon aika äkkiä? Ja se jäi oikeastaan, laitettiin kyllä. Se oli olisiko pari päivää niin uusi karttani, ja sitten lähdin koeajolle ja se aluksi ravisti, ja sitten kokkeli taas lähdin kiihyttämään, ja taas pin kytkin lätky, ja se joo, taas meni se risti. Että ei niin kuin tuo tarvikeristikko, ei ole se vahvin mahdollinen. Joo. Nissani Originelli, niin paljon vahvempi oli. Okei. Okay. Ei niin kuin, se ei kestänyt, ja sitten se jäi talaveksi tuohon talliin otin, ja oli tarkoitus, että siihen tekisi M50 ahetu. Ja lohkon ja kaikki Lappeenrannasta hommasi siihen. Ja mutta sitten kuitenkin niin tuli semmoinen, että pitää ihan niin kuin kilipaatu saa. Joo. Ja sitten se tuli tämä Pemari. Tosiaan puhuit siitä, että sä oot päässyt myös käymään kilpadrifterin kyyvissä. Joo. Ennen kuin sä aloit. Kyllä. Että sieltä vissiin kansan jonkun verran sitä. Kerro vähän siitä reissusta, että joo. Se oikeastaan lähti siitä, me tehtiin siihen Saksoon, tuli näitä tuplajarruttaaksi. Ja tehtiin semmoisia adapteria. Ja sitten Kaukosen Ville oli kanssa päivittämässä oman Nissan niin jarruja tuplasatuloille. Ja sitten minä sanoin, minulla on semmoiset adapterit valmiiksi siitä. Sä oot niin kuin, minä lähetän sinulle postissa. Ja se on itse asiassa, että se ei maksa mitään, että saat ne. Ilmasin vaikka malliksi siihen. Ja sitten sattui silleen, oltiin motoparkissa ja pääs Villen kyyttiin siellä siihen rifteriin. Joo. Niin siinä niin kuin se kipinä niin kuin lähti vielä isommaksi. Ja tämä oli niin kuin tämä motoparkkihomma, niin tämä oli vielä ennen sitä, niitä ratapäiviä. Joo. Silloin oli niin kuin ekoja kertoja tuli se, että niin kuin, tämä on tosi siisti. Kyllä. Että miten auto voi viettää tämmöiseen kulmaan ja se vielä niin kuin ei pyörähä. Niin, totta. Että se on ihan niin kuin mahdotonta, että mä näen käytännössä kylkiellä suoraan ja se auto vaan oikein vaan takaisin. Joo. Et siinä tuli niin kuin ne ekaat fiilikset lajiin. Joo. No sitten ruvettiin puhastelemaan Pemaria. Oliko näin, että se ei sitten kuitenkaan se SX-kori ollut semmoinen, mitä sä haluaisit kilpailuun viiä, vai? No siinä tuli käytännössä se, kun se oli niin läpikäyty hiekkapohjelut ynnä muuta, niin en halunnut sitten ottaa rälläkkejä ja leikata siitä niitä takakylkiä pois ja joo, laittaa lasikuittutilla, että halusin säästää sen korin sitten myöhempää käyttöä varten, että joskus tehdä siitä sitten joo, ihan niin kuin katuauto vaan. Joo. No sitten hommattiin Pemarin koriin ja ilmeisesti silloin joo, syksyllä. Ja kyllä, se tuli silloin syksyllä ja sekin löytyi aika läheltä, tässä ei ole kuin pari kilometriä matkaa, niin isähän se sitä sanoi, että se oli töissä käynyt, että sillä on semmoinen Pemarin kori. Joo. Miestä, että onko se niin kuin koupe, että jos ei daa niitä muuta. Se on kyllä, se näytti, että kaksi opea on. Miestä selvitti, että kuka sillä asuu ja meni kyselemään, niin sieltä sitten löytyi. Ei tarvinnut käydä toiselta puolen tai Suomeen tai niin kuin yleensä toiselta puolen maapalloa. Kyllä. Se oli tosi hyvä, kun se löytyi läheltä. Ja sitten se poiki, niin kuin, ne oli tosi niin kuin itsekin kiinnostuneet tästä lajista. Joo. Niin se isänsä sitten, se tytön isä, niin halusi lähteä vielä sponsoroimaan tätä. Okay. Ja se on vieläkin niin kuin tässä hommassa mukaan. Käypi laittaa kaverina linja-autoa tuolla tekniikkaa ja tosi niin kuin kiinnostunut. Jokakin saareissa on ollut mukana huoltojoukossa ja
No se on kyllä hienoa, että siinä huomaa taas sen, että kun uskaltaa avata suunsa ja kysyä, ja sitten se sattuu aina silloin tällä oikeassa paikassa, kun aukaisee suunsa, niin sieltä saa niin kuin hyviä suhteita, mitkä voi auttaa niin koko loppuelämän ajan. Tai kyllä, se on tosi hyvä ollut. Hänen kautta niin varmaan 3 muutakin sponsoria tullut. Joo, eli sieltä on ollut tosi iso apu. Liikkuu paljon. Joo. Se on niin kuin Puhoksen veturipalvelut. No niin. Firma ja liikkuu tekkötien varsin niittoja ja tämmöisiä ympäri Suomea. Kyllä. Niin sieltä tuli sitten tosi paljon niin kuin uusia yhteistyökumppania sitä kautta. Joo. Joo, se on niin kuin pieni semmoinen sattumakin siinä. Kyllä. Miten sitten toi kori oli hommattu, niin oliko sulle selvä niin kuin tuo tekniikka, että mikä siihen tulee vai mistä ajatus? Joo, tekniikka oli sillä oikeastaan selvä. Siskolaikeista nää tuommoinen 540 marjokkin lapasessa ja se ajoi sillä koivuun. Okay. Niin se tuli se meni purkkuun se auto ja sitten siskolta osti sen moottori. Joo. Ja se tuli niin kuin sitä kautta tuo moottori niin kuin käytännössä kerralla. Niin, niin, sitä ei tarvinnut miettiä sitten. Joo, ei, ja siitä paljon jo niin kuin Härmä Eemi ja näitähän ajaa M60, niin sieltä kautta sitten niin kuin tuli, että laittaisi semmoinen. Joo. Se on niin kuin helppo viritteinen, ei käytännössä se ahi ja kunnon moottori ohjaa se suuttimet, niin sillä pääsi niin kuin ajamaan kilpaa. Joo. Että se on aika niin kuin pienellä budjetilla saapi semmoisen tehokkaan auton. Niin kyllä, ei tarvitse tehdä se esimerkiksi jos mennään vaikka siihen SR:ään, niin monet sillä on ajanut, mutta monet sen on kyllä vaihtanut poiskin. Joo, se on siihen saapi varmaan laittaa se 10 tonnia, että siitä saapi saman verran voimaa kuin tuosta. Niin, silleen järkevästi. Niin, järkevästi, ja sitten se kestävyys. Joo. Siinä niin se on varmasti aika paljon pienemmällä prosentilla, että meni. Mitä se kestää sitten verrattuna tuo. Mitä sä oot tykännyt nyt niinku sen, kun puhuit nyt niin kuin kestävyydestä, niin onko se nyt sitten kestänyt? Joo, moottorin kanssa ei ole sen jälkeen ollut ongelmaa, kun selvisi sitä 2 ekasta moottoririkosta. Siinä oli vähän huonokin tuuri, että se oli aika loppuun ajettu jo se, minkä siskolta osti. Joo. Siellä oli jo venttiilikoneisto tosi karstainen ja ketjulaahan oli jo ihan räjähtämispisteessä. Ja se jää oikeastaan se kone. Ei laitettu edes niin kuin paikalleen. Okei. Se jää niin kuin varaa moottoriksi. Ja sitten toisen moottorin käyttiin melkein toiselle puolelle Suomeen. Iso, mitä jokkeen se oli. Joo. En nyt muista. Kuitenkin kaukaa taas. Joo. Tuolta ihan niin kuin Vaasasta vähän ylöspäin. Joo. Ja saatti se tänne kotiin ja vaihdoin siihen ketjun ja laahaimet. Ja sitten paikalleen, ja eka startti, niin tosi kova kolina. Sitten öljypohja pois, sitten onko laakerit, niin molemmista takasylintereistä niin pinnoite irti. Joo. Mutta siinä meni niin kuin se toinen moottori. Niin ei niin kuin ajamaan paljon kereitä. Joo, ei niin kuin päässyt. Sitten niistä 2, eli sitä siskolta ostetusta ja siitä, niin tuli alakerta sitä siskolta, joo, ja yläkerta laitettiin sitten siitä toisesta. Joo. Ja sit siinä sattui semmonen kämmi kasatessa. Meni 2 sytytyspiuhoa risti. Joo. Ja kerittiin semmonen kilometrin matka käydä tuossa. Ja ekan kerran ahoille, niin kanki tuli molemmista kyljestä ulos. Oho. Niin siinä vaiheessa moni sanoi, että siellä kyllä jaksat, että miten sit luovutat tuon kanssa. Niin kyllä. Niin sanoi, kun minä haluan ajamaan sille. Että ei se auton mitta se kori seisoo siinä tallissa. Niin, kyllä. Kone paskana, että niin. En saa sitä mitään illo. Niin, kun on tehty niin paljon kaikkea. Kyllä, kaikki on niin kuin tehty. Ja siinähän meni joka kauvesta niin kuin 2 ekkaa kissaa. Niin kuin jäi ajaamata sen takia, kun joo, niiden moottorien kanssa meni pelleillessä. Oisa siinä varmaan jo moni muu kyllä tietysti luovuttuna, että tai ainakin se varmaan se suurin motivaatiopiikki olisi niin kuin kyllä lähtenyt siitä ajaamisesta. Kyllä, mutta sille oli hyvä, kun oli aina se apu siinä. Se niin kuin, purettaisi nyt pois ja katsottiin, niin, mitä sillä meni. Ja kyllä. Ei niin kuin, tullut sitä, että se kaveri turhautui siihen hommaan, että sitten yksin näistä jäät tänne purkamaan. Ja joo. Se oli niin kuin, koko ajan tosi hyvin mukana. Ja ei siinä sitten
rupeisi jo niinku näitä yhteistyökumppani, mitä oli Finturbo, sun muut, Rauhi ja sen Jussi, niin soitti, että ei vitsi, taasko se hajosi. Mm. Että hienkin rupeaa vaan nyt ehtimään näitä moottoria. Ja sieltä Jussin kautta sitten löytyi Nilsiasta. Se oli menossa roddi tuo moottori. Ja se kaveri sanoi, kyllä jos näin hyvään tarkoituksen männö, niin kyllä hän voi myydä se sinulle. Jotta se on niin monta vuotta ollut jo siinä, että ei hän niin varmaan tule vielä monen vuotta laittamaan, että kyllä he jostain sitten kerkeä löytää ehti moottori vielä. Joo. Se oli tosi hyvä. Siinä oli sen kirjoitettu venttiilikoppa, että 220 000 ajettuja. Kun se oli purettu ja aukesi sen konne, niin se oli sisältä kuin uusi. Ei se ollut mitään kulumaisen merkkiä vielä missään. Eli tällä kertaa aukastiin. Niin joo, ajattiin. Kyllä niitä aukastiin. Kun moni puhui sitä, että elkkää aukasko sitä niin M62, että sen jälkeen se hajoi. Tai ei kun vaan suoraan keulille ja baanalle. niin. Siihen vaihdettiin sitten ketjuja, kansajia, kiristäjät. Se on noissa se M62 se tyyppi vika, että se mennään se uulaahan poikki. Joo, heikko se on sitten siinä. Siinä, niin siitä se moottori siinä on vieläkin. Joo. Se on kyllä tosi hyvin pelannut. Ei ole ollut sen kanssa ongelmia. Miten tuommoiset fiilikset, kun kolme koneetta on hajotettu, ja, eli kolme, eikö näin? Joo, kolme meni. Sitten niin saadaan niin neljäs sinne ja sitten pääset testilenkille ajamaan, niin joo, itse asiassa sillä ei edes lähdetty ajaamaan. Ei niin kuin enää uskaltana kokkele, mä menettiin suoraan säätämään. Kyllä. Joo. Ei niin kuin suoraan menettiin penkkiin. Mitä sieltä tuli voimaan? 476 heppaa ja 723 newtonia vääntö. Joo. 0,6 paarilla. Onko se edelleen samoilla paineilla? Joo, samoilla paineilla. Nyt on niin kuin tarkoitus, että kun saadaan suuttimet finjektorilta huollosta, niin lähettäisiin penkissä käymään ja nostettaisiin vähän painetta ja joo, päästäisiin vaikka 5,5 ja 900 newtonin paikkeille. Niin se kyllä on Pro 2 ihan riittävä. No se on sinne varmasti kyllä ihan riittävä ihan tuolle normikatupyörille. Se on liikakin voima, niin se on sitten hankalampi ajaa. Joo, sitten ei se siihen mittapitoon ja siihen auttoon, niin ei se niin kuin sitten kyllä, liikaa aina liikaa. Kyllä. Se on kyllä totta. No miten sitten säädön jälkeen, niin oliko siinä jotain muuta probleemaa? Väästikö sitten ajamaan kilpaa? No, se ei mennyt sekään säätöreissu ihan niin kuin putkeen ensimmäisenä. Että siinä oli edelleen, vaikka se katsottiin se sytkä niin kuin kohille, niin sillä oli vieläkin kaksi vai kolme kohan piuhka oli ristissä niin kuin boksin päässä. Joo. Ja niitä selvitettiin ja ne käännettiin oikeinpäin siellä ja sitten päästiin säätämään, niin sitten ei ruvennut nuo vanokset säätymään millään ja joo, ahtopaine ei ruvennut nousemaan. Ja sitten kun saatiin ahtopaine nousemaan, niin rupesi kipinä häviämään. Eli loppu joo, paine alla, niin kipinästä virta. Sitten me oikeastaan luovutettiin jo siinä penkissä ja niin se on turha siellä kaikkea yrittää. Joo, ei se päivä oltiin jo siellä, niin ruveta ennen uudestaan. Ja sitten tämä, mikä mulla on nyt tullut pääyhteistyökumppanina, Protopartsi, niin Tuukalle ei ottaa mitään nyt. Ja Tuukka sanoo, tulkkaa tänne heille Ilmajoelle, niin kahottaa ne kaikki, tehdään uudestaan tänne Puola johtosarjat ja katsotaan kaikki, että ei se mistään ota kampiakselle asettunnisesti häriä tai joo, muuta. Ja me ajelletti sinne reilu 500 kilometriä, mitä sinne on. Joo. Lähettiin niin kuin seuraavana aamuna ja oltiin illalla siellä ja tuli auto sisään. Ja seuraavana päivänä aloitettiin, Tuukka rupesi teki uudet johtosarjat puolille ja katsottiin läpi nuo anturit, kaikki pellaa. Joo. Ja Mikka tai Häri jo mistään ja jäi siinä. Sitten siihen ajettiin seinän toiselle puolelle penkkiin ja siellä ei oikeastaan ollut muuta ongelmaa. Hukkaportti ei mennä lähteä aukeamaan. Joo. Millä, se oli ainoa. Vaihdettiin sitten jous siihen ja sille. Eli nyt oli vähän liikaa painetta. Jo. Joo, sitten oli liikaa painetta. Joo. Rupesi menemään jo yli kilo. Joo. Kilo ahton. Joo, se ei oikein ehkä hyvä. Ei. Ei se vakiomäntä ja veivini. Joo. Mutta sillä reissulla tuli niinku vehkeet niinku joo, siellä sitten jo. Siellä saattiin silloin kuntoon ja päästiin eka treenit Lapuola, alatarkkari areenalla käyttiin eka treenit.
Joo. Ajamassa. Siellä mä niin 12 pyöreä niin kuin aika nopeasti. Ilmeisesti hauskaa. Joo, oli. Niin pääsin ihan oikeasti nyt ajaamaan sen pitkän puolustelun jälkeen. Kyllä se oli niin mahtava fiilis, kun pääsi. Joo. Ja ei niin kuin mitään. Ajat vaan. Ja on se kyllä sen niin. Uurastuksen jälkeen ei ja vastankäymisten jälkeen. Niin miten muuten tykkäsit niin kuin käyttäytymisestä autolle muuta silloin? Että oliko silloin jo silleen, että tämä on niin kuin kohtuu hyvä? Joo, ollut? Kyllä. Ei oikeastaan mitään muuta. Vetopitto parannettiin sen jälkeen. Mutta auto sattui niin kuin voisi sanoa aika kerrasta, joo. Niin kuin säätöjen puolesta. Joo, se on kyllä varmasti hienoa, kun sitten on puuhasteltu kaikki ja saatu niin kuin tekniikka rokkaan, niin sitten ei tarvitse ruveta niin kuin alustaa heti, että tämä ei toimi yhtään. Kyllä. Se sattui kyllä tosi hyvin kerrasta ja kääntyvyys sun muut. Että joo. Ne oli kyllä heti ja ei siinä, siitä oli niin kuin viikko ekkoihin kisoihin. Me jätettiin auto sinne protopartsille viikoksi. Joo. Otettiin kumi suljut mukaan ja ajettiin Tohmajärvelle ja joo. Sitten laiteltiin tiellä uudet kumeet ja viikon päästä huoltokamat kaikki ja viikon päästä ajettiin sitten joukkoihin kisoihin. Kui ensimmäiset kilpailut, niin jännittikö sinua? Joo, mennä. Kyllä se on se jännitys siihen kilpailutilanteessa, niin on se tulee väkisi. Joo. Mut se on, kun sä sen kypärän päähän ja rauhoitat itse siihen lähtöviivalle. Ja sitten kun se auto liikkuu, niin se unohtuu. Joo. Se on vaan siihen. Siihen asti, kun se seisotaan paikalla, niin kyllä. Jännittää. Se on sellainen apissa, niin tuntuu, että jalka kestää kytkin polkimella. Joo. Se vapäättää niin paljon. Joo. Se on vähän kuin autokoulu inssi, silloin 18-vuotiaana. Joo. Ei tiedä, mitenpä autolla ajaa, vaikka ikänsä ajanut. Niin, se on kyllä joo, varmasti jännä fiilis. Tiedän kyllä itselläkin joskus ollut semmoisia tietynlaisia tilanteita, niin se jännitys on siinä on kyllä hurja. Ja en ole kyllä ikinä ajanut kilpaa tolleen, mutta voin kyllä kuvitella, että itteenikin jännittäisi varmaan aika paljon. Että miten ekat kisat sitten, niin miten meni? Joo, se reenithän oli ihan, että tämä on niin kuin tosi hyvin sattuu tänne raalle ja tässä voi tulla ihan hyväkin päivä. Joo. Sitten alkoi lajittelut ja alkoi sitä kaatamalla vettä. Siinä kerkisi niin kuin muistaakseni 3-4 autoa vettä kuivalla ja sitten alkoi se kaatoside. Niin siitä oikeastaan loput muut autot, niin kiikarit molemmilla lajitteluvedolla. Joo. Itselläkin, niin sitä kun mänttiin samalla vauhdilla kuin aamun kuivassa reenissä sinne päätykurpiin, niin sitä oltiin auttamatta peräillä sillä soralla. Joo, ei ollut pito ihan se. Ei, se on ihan niin kuin jäälahjas kesärenkailla. Se on tosi liukassa, nyt se on kummiin, niin kyllä. Vettä sattaa, niin se on ihan jääksi. Niin kyllä, joo, se on niin kuin normaali asfaltti liukkaampi vettä. Kyllä, se on tosi, ei siinä niin kuin, ihan oot matkustaja. Joo, mutta muuten meni vissiin ok silleen, että sielläkään ei tullut mitään ongelmia silleen, että no silloin edeltävänä päivänä, kun oli säkävä raala reenämässä, niin silloin katkesi moniurahihna. Joo. Se jouduttiin Vaasasta ajamaan sitten motonetistä. Ja siinä oli niin kuin ainut ongelmat. Ainut ongelmat, että joo. Muuten sitten kisassa siinä tehtiin säännöissä poikkeus, että ajettan top 16, vaikka niin kuin neljä käytännössä sai vain pisteet. Että muuten käytännössä muut olisi jo lähtenyt kotiin, mutta sitten yhteistuumin päätettiin, että ajettaisiin top 16. Siihen päästiin sitten ekkaan niin sanottuun pariahan jo ikinä. Ei ole niinku yhtä reeniä. Minkäännäköistä kokemusta. Ei minkäännäköistä kokemusta. Ja joo. Lehon Tinon kanssa oltiin sinne vierekkäin. Ja silloinkin jännitti aika paljon tilanteessa, kun mietti toisella oliko siinä 1000 mitä heppas näin 30 ja mietti vaan sitä ja ei sitten kun lähettiin siitä, niin sekin taas unohtui sitten. Että joo. Se on niinku joo, se on unohtu. Varmaan vielä se pari ajan joku miettii sitten, kun no nyt ei ollut kuiva keli, ei ole vauhtiakaan samalla tavalla ja tolleen, mutta siinä on niinku toinenkin vierellä, että siinä kyllä. Ei olla vaan yksinään enää, kyllä. Että sitten pitää miettiä sitäkin jo silloin. Että ja sekin sitten vielä, kun se alkoi niinku, se loppui just se sade, vähän ennen kuin alkoi ne pari, että se oli just vähän silleen kuiva, märkä kuiva. Joo. Niin se on taas omanlaisensa, kun välillä se pito oikein tökkäsi sieltä ja sitten välillä mennään taas ihan jäällä. Niin kyllä, joo. Siinä tuli niinku ensimmäinen pari jo voitto. Eli siitä mentiin jatkoon. Joo. Ja mentiinköhän me top
vitoseen siitä, ja sieltä tuli Stahlhammerin Ville vastaa sitten. Ja joo. Mutta siinä tuli taas semmoinen pieni aloittelijan kämmi, että unohtui ne renkaat. Joo. Renkaat vaan, että se loppui se rengas siinä toisessa vedossa ja spinnaus. Joo. Siinä ennen maalia niin sanotusti. Ja sen ties siinä vasta se oli siinä. Tuossa oli ennen aloitusta niin puhetta siitä, että se ilmeisesti se pito, niin se häviää kuin seinää sitten. Että se ei niin kuin ilmoita aikaisemmin. Ei, se kyllä loppuu niin kuin ihan. Se on niin kuin kerrasta lähti. Siinä ei kerkeä niin kuin miettiä etukäteen, että pitää vaan muistaa se, että kyllä. Renkaat on oltava niin kuin kyllä. Kunnossa. Että se on, siitä on otettu opiksi. Nyt se on se kaksi vettoa ja ne on uudet kumeet. Reenessä sitten loput aija pois. Kyllä. Silloin voi aija sen sinne kankaille niin sanotusti. Niin, kyllä. Totta. Joo, mites siitä ensimmäinen kilpailu, minkälaiset fiilikset siitä silleen jäi, että oliko semmoinen, että kun ensi oli, että tätä haluaisi tehdä, niin oliko se edelleen, että joo, helvetti tämä on hieman. Kyllä. Varsinkin se tuolle ihan kylmiltä niin sanotusti yksi reeni autolla ennen kissaa ja 17 ajajasta seitsemänneksi. Niin, kyllä. Ekassa kisassa, niin se toi niin kuin lisää vielä sitä, että niin kuin, tästä on pakko vaan päästä niin kuin lähemmän ykkössiin. Joo, kyllä. Että se into vaan siihen hommaan niin kasvo. Joo, se on hienoa. Ei tullut semmoinen fiilis, että eiköhän tämän myyvät nämä laitteet. ei tullut sitä. Joo. Kyllä se on, se kilpailemisen vietti, kun se tulee, niin se on. Siitä tuli mieleen muuten, oletko aikaisemmin missä muussa kilpailut tai harrastanut semmoista, että siitä, että jos on niin kuin nyt huomannut semmoista kilpailuviettiä, että no ei oikeastaan isän kanssa ole ajettu Jaralla ja tuolle. Minä olin joku, olisinko ollut 11. Minulla oli semmoinen GSI-kadetti. Se oli kaaritettu ja sillä ajoin, kun minä yhdet niin kuin Keski-Karjalan urheiluautoilijoiden jäsenen välistä. Joo. Mutta se ei vielä silloin ollut niin rajuu se. Joo. Ei ollut semmoista vielä poltetta siinä. Kohan vaan kävi ajamassa. Kyllä. Ja sitten siinä kävi sillä, että isä kaatoi sen auto. Oli Anopille antamassa Jaralla sillä kyytti ja se oli kaatosen. Ja sitten se myötti sen auto loppujen lopuksi osina pois. Okei. Ja se miekaavoi sen kerran jo Jaralla. Niin. Ja sen parsi sitten lähiä ja sitten isä kaatoi sen toisen kerran. Joo. Se auto loppui sitten oikeastaan siihen. Ja sitten oli niin kuin oikeastaan vähän aikaa, että ei tullut kuin tuolle huoltoporukassa pyöritty tuolla kilpailussa. Okay. Oikeastaan isä aina sanoi, että sitten kun sinä ajat kovempaa kuin hän, niin sitten ihan lopettaa tämän. Ja sekin päivä koitti, kun me oltiin Ilomantsissa Jaralla ajamassa ja joo, siellä, niin olkohan siinä sekunti tai jotain, ja on kovempaa, niin sitten hänkin niin kuin lopetti vähäksi aikaa sen ajamisen. Muistit sinä kuitata siitä? Joo, oon muistanut. Tästä niin kuin, nytten kun sillä tyrää oli revennyt tässä pari viikkoa sitten. Niin. Tässä viime viikolla soittiin ja sanoi, että entäs jos ajaisit taimatäkkiäkin sillä hänen autolla. Ja kokeilisit. Ja se saattaa nyt tässä vielä tullakin tulevaisuudessa, että minä saatan sille jonkun kisan ajan. Niin, ainakin kokeilu. Kokeilla, että kiinnostaa. Kyllä, miten se niin kuin kulkee se homma. Voihan se olla ihan jännä kyllä kokeilla niin kuin aivan erilaista juttua. Joo. Sitten, että pitäisi mennä niin kuin suoraan, mahdollisimman suoraan, eikä niin luisussa. Joo, se voi olla vähän niitä ajolinjoja, pitää vähän miettiä, että mitä tekee, mutta joo, ihan mukava kuulla, että kiinnostaa kokeillakin. Ja sitten tietysti, kun sulla on sellainen mahdollisuus nyt siihen, että niin, kyllä. Ei tarvitsisi tehdä taas yhtä vuotta autoa. Ja kokeilla, että onko tämä kivaa. Niin, kyllä. Silläkin alkaa ikää, se on 52, kun se nyt joo. Se alkaa olla niin kuin seniori. Kyllä. Seniori kuski, mutta kovasti se vielä jaksaa painaa menemään. Niin. Joo. No hei, miten sitten ensimmäiset kilpailujen jälkeen, niin siinä sulla oli 3 kilpailua sinä vuonna, oliko näin? Joo, kyllä. Joo, miten seuraavat sitten? No motoparkki oli seuraava. Se oli oikeastaan ensimmäinen kisa, niin kuin ei mitään hajonnut autosta. Parkki kesti hihna, sun muut ne paranneltiin, tehtiin uudet kiristimet sinne ja muut, ja
kerkisi vähän niin kuin auttoa, pikkusen säättää vetopittoja. Joo. Pienet treenit ja tuommoista, niin sieltä sai jo sen uran ekan pokaali sitten. Niin, kolmas sija taisi ollut. Joo, kolmas sija. Joo. Ajettiin sieltä. Ja... sehän on jo varmaan ollut ihan mielekäs fiilis. Joo, siinä vaiheessa. Se oli kyllä aika mahtava fiilis, kun päässä sinne yleensä eteen. Joo. Saapi sen pokaali sitä uurastamisesta, mitä olet niin kuin kyllä. Alkuvuuden touhun talaven. Joo. Kyllä. Sitten tuota, niin, kauden viimeinen, mikä oli sulle se kilpailu, niin siellä ei vissi sitten ihan oli jotain pientä puuhaa. Siellä kyllä käytännössä meni melkeinpä pieleen kaikki mahdollinen, mitä vaan voi niin sanotusti männä, että reenit sujuu. No se oli vähän semmoinen kaksi vettä, kunhan minä kerkisin vettä ja se tuntui tosi hankalalle se. Se tuntui niin kuin koko aamu, että ei niin kuin lähettää homma millään. Että ihan sama vaikka olisi laittaa matkassa ja lähteä kotiin. Joo. Siellä ei tullut yhtä sitä ajorytmiä eikä mitään. Sitten vielä kolmella vedolla niin öljysudattimen välistä tiivistä petti ja kaikki öljyt sinne raalle ja konehonnet kaikki oli siinä ja siinä laski öljyn paineet melkein nolla ja oho. Sitten varikolle siitä ja sitten huoltoukot päätti tiikaa, mikä siinä on niin kuin männy. Ja lisättiin vähän öljyä koneessa. Mulla oli ihan varma, että sillä on loukossa reikä tai jotta, että se nyt räjähti. Niin, kyllä. Varmaan se ensimmäisenä tulee mieleen. Kyllä, kun noita hajosi alkukaudesta, että ei itse taasko se hajosi. Niin. Tämä oli niin kuin nyt taas tässä. Mutta ei, onneksi laittiin öljyä koneessa ja startattiin, niin kauttiin, kun öljysuottimien välistä lenttää ihan paineella. Joo. Ei siinä sitten alkoi kuljettaja kokkoos ja minä lähdin sinne ja ne jää putsaamaan autoa ja siellä joutui uusinta katsastuksen tekemään, mutta voiko sillä aija? Niin, totta. Että se ei sytyy tulleen tai muuta, että se öljy osatu pois joka paikasta. Joo. Ja sitten myö se meni siitä katsastuksesta läpi ja päästi lajitteluun. Muista, olisinko ollut 9. Joo. Lajittelussa siellä. Se oli tosi, se ekat kurvit, niin siihen ei sano millään sitä rytmiä. Oli ensimmäistä kertaa semmoinen, että ei ollut entry-nopeutta ollenkaan. Joo. Eli mä nettiin vaan sinne ja siitä lähetti ajaa. Niin se joten tuli sitten, että mäinkö me liian hiljaa sinne. Niin, ei oikein löytynyt ei tule. Sopivaa. Se on hyvä, kun se entry-nopeus on sinne määrätty, niin työnnät vähän aina vaan siitä yli. Niin sinne se taittuu sitten. Niin kyllä, joo. Se on joku laskenut, että tämän verran oltava. Joo. Niin sillä, mutta siihen ei saa niinku rytmiä millään. Joo. Sitten tuota, alako pari ajot ja muistaakseni, joo, ekassa vedossa räjähti sillä toisella moottorin viimeisessä kurvissa. Ja siitä mänttiin jatkoon. Mm. Ja sitten me siinä kävin renkaat vaihtamassa ja lähdin parikolta ja me rupesin kuuntelemaan, että kolokattaa niinku perässä. Joo. Pikkusen ja sitten nytkin, ja että ei tule niinku rattaasta tai mistä kuulu, ja sitten lämmitin pyörät siinä burnisalueella, ja se aina vaan kolokatti, niinku, kun vähän lähti joo. Niinku moottorijarrulle, niin silloin pasahti. Ja ei siinä. Silloin taas Stahlhammerin Ville vastassa, ja eka veto. Siitä tuli oikeastaan päivän paras. Joo. Siis se lähti jotenkin niin hyvin siihen, sai sen rytmitty. Se alakurvi, niin se meni sen loppukin ihan. Joo. Loppu. Mä en. Toisessa sitten, toisinpäin veossa, niin jäi sinne savun taakse ja tuntui, että mä en ole kontista sisään, niin sinne joutui jarrulle, niin se karkasi sinne sitten. Joo. Se meni omia menoja. Se on, kun sinne jäi sinne savun taakse, niin se on aika mahoto. Joo, sieltä ei niinku näe. Siitä et näe mitään. Se just ilta aurinko rupesi laskemaan, niin se oli niin. Se sumuu niin ihan kuin seinneen vasta ajasta. Joo. Se auton takavalot, jos häviää, niin et tiedä mihin suuntaan mennä. Joo, eli siinä on niinku käytännössä oltava niin lähellä, että sinä näet sen niinku savupilven takaa. Kyllä, koko ajan siinä niinku savuun ja sen auton välissä yrittävä olemaan. Joo. Se jäi. Sitä on niinku niin hankala kuvitella sitten tuolta, kun katsoo itse sivusta, että minkälainen se on se, kun ei ole, en ole ikinä ollut kilpailutilanteessa niin kuin kyyvissä. Tästä nyt kaikille vinkki. Olisi mukava käydä. Niin, tota, mutta joo, kun sitä näkee vaan sitä sivusta ja kuvaa itse tota, kameralla, niin
ei ole sitä, että minkälaista se on. Ja just tuossa kun sanoit, niin kävin miettimäänkin sitä, että aika, kun siinä vauhtia kuitenkin on paljon ja kaikkea muitakin tekijöitä, niin kyllä. Silleen ihan mielenkiintoinen tilanne, että siinäkin on oltava ajatukset niin kuin kasassa. Niin, ja sitten vielä kun se perää rupeaa sillä paikuttamaan, niin sekin vähän, että mikähän siellä niin kuin... Niin, kun se mietityttää niin, vielä siinä. Niin, että... se keskittyminen joo. Niin kuin häviää sitä ajamisesta, kun joku vaan sillä paukkaa. Ja... Kyllä. Tulluuko siltä nyt kartta, niin kohtakin tulevaa. Se eikä oikein tai ihan sen luontainen tyyppi olla, että antaa kolista, että kyllä se sitä kertoo, että mielellään laittaisi ennen kuin hajoaa. Niin, kyllä. Sitten tästä tyypistä, niin se vähäksi akkoi sitten hävisi, kun Härmä Eemi soitti, että tältä räjähti ristikko ja olisiko mitenkään mahdollista saada auttoa lainaa siihen hänen prologa. Vettä, niin no eiköhän se onnistu, että minä tulen varikolle ja hyöhän ajat niin kuin semisliksillä, joo. Vai ajat tämän katupyörällä. Niin minä sanoin Emilia, että kyllä se nyt se vika ainakin tulee ulos, kun lyhän nuo semisliksit alle, että mikä sillä paukkoja. Joo. Ei, se kesti senkin rääki. Ai jaa. Ei se hajonnut siihenkään vielä. Ja Emi tykkäsi autosta, se on kyllä mahtava auto viie. Joo. Se, hänellä on suorakytkentälaatikko ja minulla on niin kuin ihan synkronoitu laatikko oli vielä silloin. Joo. Niin sanoi hien, kun sai kolmosen lähtösuoralla sissa, niin sanoi hien, uskaltana sen jälkeen vaihekeppi. Varman päällä, kun pitää siinä. Ei mä vikaan vaihe sitten sissa. Niin, se voi olla jo silleen niin selkärangassa, että mitä siinä tekee sillä kenellä. Niin, että... kyllä. Ei tule virheitä. Ei, siinä tultiin sitten siltä reissulta kotiin, niin ei sillä ollut perästä katkenaan se etummainen pultti ja se kartani pääsi ottamaan niin tuonne takapenkin pohja joo. Kiinni. Se sillä paukku. Ei ollut sen suurempi vika onneksi. Niin kyllä, joo. Ei yhdellä pultilla. Yhdellä pultilla. Ei mennyt 10 000. Ei mennyt. Ja... joo, aika paljon helpommalla pääsee siinä vaiheessa. Siitäkin kisasta kuitenkin 7. oli sijoitus. Että joo. Pauven niin kuin 2. 7. ja kerran 3. Sitä oltiinko me loppupisteessä, niin ehkä joku 8. Se on jäänyt radalle, kun minä olen vieläkään päivittynyt viimeisen kisän jälkeen, mutta pitää minä laskin, niin se on varmaan joku 8. Joo. Oltiin niin sarja tuloksissa. Siinä kyllä. Alkukaudesta asti, jos olisi päässyt ja vehket toiminut, niin sitä olisi voinut olla ihan jo sillä aika käreissäkin loppuun. Kyllä, kyllä. Muillakin sattuu niitä tekniikkaongelmia. Joo. Ei kaikilla se auto kestä, niin... Onkohan olemassa semmoista... kilpailu, missä ei jollain hajoa. Ei varmasti. Ei varmaan ole, ainakaan tässä lajissa. Et jotenkin semmoinen fiilis, että ei se ehkä pidä kuulua siihen lajiin, mutta kyllä se aika yleistä on, on. Että jotain aina hajoaa. Että... Mutta voihan sitä tietysti miettiä sitten, jos ne on tuommoisia vajaa 1000 newtonia vääntöä ja sitä ajetaan takapyörät sutien koko ajan. Kyllä. Onhan sillä pieni mahdollisuus. On, ja sattuja. Se rajoite on yleensä aika paljon läsnä sillä sitten, että joo. Se on sitä... Ei siinä niin ainakaan helpolla auto pääse. Niin, siellä ei hirveästi semmoisia osakaasuajoja ole. Ei. Se on lähdössä kaasupohja ja maalissa pois. Niin, ainakin toivottava suoritus on niin. Kyllä. No miten sitten, oliko kauden kilpailun jälkeen mitään muita? Se puhuit ainakin, että sulla oli joku sponssi. Joo, sponsselle piettiin Kuopiossa ratapäivät. Tai niin kuin oltiin ajamassa siellä Kuopion Heinijoilla. Joo. Heille kyyttiin ja... Siellä oikeastaan auto pelasi siihen asti taas hyvin, niin kuin hajosi. Siinä oli niin kuin, taisi jäädä yksi sponssi kyyvittämätä, että muuten kaikki. Joo. 18, kun niitä nyt oli kyyvitettävissä. On niin, hyvältä ollut sitten ihan. Niin kesti, mut siihen ylämäkkeen 4. kaappiin ja joo. Hossaus perästä, niin sanoin vaan tälle pääyhteistyökumppanille Protopartsin Tuukalle, että nyt tästä taittiin päästä vetarin vaihto ja varikolle ja ei ollutkaan vetari, vaan oli perään tumppi katkena peräsissä, niin se jäi sitten siihen niiltä osia. Sitten lähetti saunomaan ja paljulemaan ja tyytyväisiä kaikki oli ilmeisesti, kun kaikki on tänäkin kautena mukana. Joo, se on kyllä hienoa, että niitä sullakin aika pitkä lista, että jos sä sanot, 18 henkilöäkin oli siellä, että joo, niin kuin ensimmäinen vuosi tai niin kuin kausi kilpaillessa. Kyllä. Ja
jotenkin voisi kuvitella, että monella on varmaan semmoinen tilanne, että sinne ei paljon ole saanut, kun naapurin Pekkaa vähän bensarahaa antamaan välttämättä, että kyllä. Kuulostaa siltä, että on, niin kuin, on hyvin, hyvin mennyt tota siinä mielessä, että on saanut. Koska rahaahan tämä kuitenkin vaatii tällä aika paljon. Ei tämä onnistus, niin kuin, ei ainakaan minun tuloilla, niin onnistus pelkästään niin. Omilla. Nyt kyllä se vaatii tosi paljon. Ja sitten kun siellä voi olla just niitä yllättäviä menoja tai muita vastaavia. Kyllä. Että siinä kun se kolme moottori männö, niin siinä on aika finaalissa jo ne rahaa. Niin se voi olla tuollaisella normiduunarilla äkkiä, niin se lysti loppuu sitten siihen. Että. Se on hyvä, kun siltä aina löytyy se auttava sitten joku. Kyllä. No mites sulla on, kun isä ajaa taimatäkkiä ja se on, teillä on niin kuin puhuit, että samana viikonloppuna on monesti kilpailut, että autatte niin kuin mekaanikkona toinen toista. Joo. Sitten siinä, että onko sulla muita, miten paljon muuta porukkaa sitten jeesaamassa mekaanikkopuolella sitten siinä? No pääsääntöisesti on se Puhoksen veturipalvelujen Lennosen Miika, sitten on tämä minun emännän pikkuveli Jonne ja sitten on työkaveri Karhapä Jesse siinä ja sitten on Heinosen Janne ollut muutamalla reissulla kanssa. Se on yleensä Jesse ja Janne ajaa niin kuin kisapaikoille. Kumpi on nyt mukana. Ei tarvi ihe reuvo tässä railerin perässä tuonne, että saa jo huilata sen. Joo. Viikon jälkeen yleensä kun lähette, niin mielellään jo on ottaa vähän lepiä siinä. Kyllä, matkalla. Ja pitkä viikonloppu kuitenkin eessä taas. On. Siinä ne on ne pääsääntöisesti ja isä sitten, ketä on huolto. Joo. Porukossa. Sekin on semmoinen, että se ei niinku tykkää tehdä ilmeisesti niin paljon itse kuin vaan pystyy tehdä. Joo, oikeastaan tämä mitä me kotona tiedimme, oikeastaan vaan sen Jonnen kanssa. Joo. Janne on muutaman kerran ollut apuna, jos töiltä on ehtinyt. Kyllä. Pääosin itse, niin me tiedän, että se auto on varmasti niin kuin kunnossa. Se on mitä useampi seppä, niin. Se huonompi soppa niin sanotusti. Niinhän se tahtoo monesti olla. Siellä äkkiä jääpi se 1-2 pulttia löyselle. Kun se joku ei tule, niin kuin, pitäisi olla niin hyvin listotettu se homma, joo. Että jokainen laittaa raksin ruuttu, että se pultti on kiristetty ja käyty läpi. Kyllä. Mutta se taitaa olla, mitä nyt itse seurailee, ainakin noita tube-sarjoja tekeviä suomalaisia, niin taitaa olla silleen, että jokaisella on yksi semmoinen niin sanottu päämekaanikko. Kyllä. Siinä, mikä sitten vastaa siitä niin kuin tekniikan toimivuudesta, että sitten on kaikennäköistä muuta säätäjiä siinä ympärillä, mutta yksi on niinku keskittyy pääsääntöisesti siihen. Kyllä. Asiaan, että jos kuski ei sitä itse tee, niin taitaa olla semmoinen hyvin yleinen. Ja ymmärrän kyllä sen käytännönkin sitten taas toisaalta, että kuulostaa ihan niinku fiksulta, niin. Fiksulta siinä suhteessa. Että. Ja sitten tietysti, jos ei itse tykkää tehdä sen, niin sitten eikä kelpapaikalla tarvii kyllä kysellä muilta, että laitoitko vai jäikö. Niin se on. Et voi katsoa itse. Niin, voi katsoa peilistä, että kyllä. Laitettiinko se kuntoon vai eikö se laitettu. Se on. Mut silleen ne on kuitenkin oppina siihen tulla kisapaikalla, että mitä sinä niin kuin katsotte ja tehdään sitten siellä. Siellä minä en niin kuin itse tiedä käytännössä mitään. No joo, tähän olinkin tulossa, että vaikka tykkäät tehdä, mutta siellä ei oikein tai ala aikaa eikä. Joo. Eikä ehkä kannatakaan kaikkea aikaansa käyttää siihen. Ei, jos kyllä on se jotain. Pitää se huoltoporukka niin hyvin kouluta siihen auttoon, että ne tietää 100% mitä ne tekee sille. Ja että siinä tulee se 5 minuuttia, että mulla vetoakseli vaikka katkeva. Se pitää pystyä vaihtamaan siihen 5 minuuttia se vetoakseli. Minun ei tarvitse ihan hypätä siltä autosta. Kyllä, joo. Joku se 5 minuuttia, se ei ole hirmu pitkä aika. Siinä ei ole aikaa selitellä, että nyt pitäisi olla 17 miljoonan hylsy. Niin. Ja sitten joku kysyy, missä se on. Niin, puraan itteni tuolta Hansseista ja kaikista autosta, niin sinne mennään se 5 minuuttia, jotta siihen jo. Niin, kyllä. Sitä ei kärki itse, se pitää niiden tietää, mitä tehdään. Ja niin kun tulee, niin ne vaihtaa renkaat ja mies on itse siinä välissä juuva ja syyvä, jotta jos kyllä. Tarvittu ja ohjaaja kokouksesta ja. Ei siinä niin kuin jää aikaa, paitsi tuolle niin kuin motoparkki viikonloppu, niin silloin se kerkit iltaisin hiekin vähän kävän läpi sitä ja katsoa niin kuin siinä. Kyllä. Siellä on, kun on ne festarit, niin ne huoltoporukka, niin monesti tahtoo sitten sinne illalla kavuta, niin sinne jääpi yksinään sitten ihan hyvää aikaa, kun niin. Ei sitä pysty itse ottamaan mitään. Tuolleenkin saa viikonloppumassa mennä se ajaminen ihan. Joo, ei se onnistu kyllä mitenkään, tai kai se joillaan, mutta ei, varmaan ei, vähän taitolajia varmasti, mutta en kyllä itsekään ehkä
suosittelisin. Meinaa niin kilpaa ajaa. Niin. Siinä on oltava se luotto kyllä hyvä sit siihen mekaanikkoporukkaan ja sullakin niin kuin lähipiiristä, tuttava piiristä ja tuolle koostuu se osittain. Kyllä. Ainakin, niin onhan siinä varmaan semmoinen tietynlainen jo niin kuin lähtökohtaisesti oltava se luottamussuhe. Että kyllä, ei siihen niin kuin ihan kehtää tuolta niin sanotusti tuntematonta ottaa, että pitää tietää vähän, että se oikeasti osaa vaan. Niin, että jos joku laittaa netissä viestiä, pääseekö tiimiin, niin harva varmaan vastaa, että tulee vaan tulpanvaihto. Että niin. Kyllä. Ja kalja juojia, niitä kyllä lähtisi aina varmasti mukaan. No ne, joo. Niitä tahtoo olla varmasti kyllä, oli pahan laji mikä tahansa, niin niitä tyyppejä löytyy niin kuin joka lajista. Että se on. Se on melkein helpompi kuin ne jättää ja pois siitä. Joo. Hommasta. Eikä se just se, sit puhuit, että kun monta kokkii, niin kyllä. Sekin, että ehkä kun ei ole sitä ylimääräistäkään porukkaa, että sulla on mieluummin hyvä pieni porukka, juu, joka tietää mitä tekee. Kyllä. Niin siellä ei ole, koska eihän auton koneenhuoneeseenkaan montaa henkilöä oikeasti mahu ei kerralla. Ei se ole, että se on niinku heilläkin niin yksi kahto just öljyt sun muut, kaikki on koneenhuoneessa kiinni, ok. Kotisäiliöt on niinku tyhjennettä ja yksi vaihtaa renkaat ja joku voi kahtaa sinne samalla, että alustassa kaikki pultit kiinni. Niin, siellä on semmoinen selkeä työjärjestys, niin, että siinä ei ruveta sitten arpomaan niitä työvälineitä. Kyllä, tiesi sitä ja tiesi sitä. Ja niin, joku kiistelee, että ei, he huvita. Niin, joo. Yksi vaihtaa sillä aikaa uutta pyörää sitten ja antteli. Osa motoparkki on semmoinen, että sillä on melkein oltava rengaskone mukana, kun se on 4-päiväinen viikonloppu, niin siellä on sitä reeniaikaa niin paljon, että meillä oli tänäkin vuonna, niin, tai viime vuonna, niin rengaskone mukana sillä. Okei. Okay. Niin saattiin vaihtaa sitten. Kyllä, joo, se on nykyisin, se on ollut nyt muutaman vuoden jotain se 4-päiväinen tapahtuma. Se, kyllä. Se on ollut itsellekin varmaan siitä lähteen, kun on niin ajokortin saanut ja kiinnostunut noista autohommista, niin semmoinen niin kuin kesän kohokohta tapahtuma. Kyllä. Koska se on ollut useamman päivän, ennenhän se ei ollut kuin 3. Tai sillä, kun minä olen käynyt sillä ekoja kertoa. Joo, 3 päivää. Niin oli aluksi. Aluksi oli joo. Mökin onko me 6 tai 5 vuotta on käyty niin joka vuosi. Joo. Siellä. Tässä oli niin kuin, silloin just sitä Nissanin aikaa, niin oli ihan emäntä, oli just viimeisillä raskana. Ja joo. Piti sanoa silleen, että pieni just tämä niin kuin viikko sisällä, että et ainakaan niin kuin nyt rupeaa synnyttää, että me on pakko pistää motoparkkiin kaveriksi. Siitä se seuraava viikonloppu niin syntyi sitten. Joo. Poika esikoneen. No mut homma meni niin kuin pyydettiin. Kyllä, ei tarvina. Niin se on mulle tullut kiire Nissanilla ajaa yöllä siltä. Niin, kyllä. Pois. Totta. Ja silläkin reissulla Nissanista hajosvaihelaatikko. Siitä muistaakseni pakki ja häviskään kakkonen. Ja kokousvaihe. Siinä oli niin kuin 1 ja 5. Niin kuin. Se oli niin kuin aika tiukka kiihytys ja sitten pitoiselle matka. Joo, se on niin kuin liikkeelle lähtö ja matkan vauhtiin suoraan. Joo. Sieltä päästiin kuitenkin omiin avun pois ajamalle. Joo. Miten sieltä ollut muistaakseni mukana vähän, kun puhuit, että kun Miika on maalannut. Joo. Oletko ollut siinä Miika-projektissa mukana? Joo. Tehtiin myös Volvoon silloin. Se oli aika, Miika teki sen hiasen akselilla ensin. Joo. Akselilla. Ja niin ei siihen tahtona saa niin kuin minkkalaista. Se suurin piirtein paikallaan suti. Se ei niin kuin liikkunas eteenpäin. Että etupää oli niin harjoituksella, että se jarrutti niin paljon vastaan. Ja joo. Sitten etupää tehtiin ekaksi siihen. Putkitukivarret rakennettiin itse ja sillä se pääsi jo ajaamaan silloin. Joo. Ekoja kertoja sillä autolla. Motoparkissakin kävi. Muista mikä siltä moottorihan siltä hajosi sillä silloin. No joo, kun minä muistelin, tuli vaan tästä mieleen sitä motoparkista, koska taisin käydä silloin, kun konttasit siellä auto alle. Jotain ropaa sitten tuli vaan mieleen, että siinäkin. Eli Miikalla on semmoinen, mikäs se on, 360 korisessa on OM606, joo. Joo, se on mielenkiintoinen laitos kyllä sekin. Että on, siinä on kyllä niin kuin varmaan 10 eri autoa samassa, että siinä on Mersuja, Polkkaria, Mitsuja, Nissanin taka-akseli, mikä laitettiin sitten pyöhemmässä vaiheessa. S14 takakelkka istutettiin sinne.
Joo. Siihen sai jonkunlaisen ajettavuuden siihen auttoon. Se on kyllä semmoinen niin. Frankenstein. No just tämä sana oli mielessä kyllä. Joo. Sekin on kyllä hauskaa, että sekin on ollut siinä apuna niin kuin puuhailemassa, että sekin on yksi esimerkki siitä, että auton voi tehdä, no ei pienellä budjetilla, mutta sitäkin on tehty niin kuin käytännössä itse kaikki, että siinä ei ole paljon valmiita osia, että just tuolle, että jos on hyviä tuttavia ja sit osaa itse tehdä paljon kaiken näköistä, niin... Kyllä, ja sitten tuolle, kun sopi vaiheltu vähän noita hommia, että millä tuo akseli ja se maalaisi minulle auttoon ja tuolle. Niin, niin koska joo. Siinä on tämäkin pointti sitten, että jos toinen osaa toista ja onnistuu toinen kyllä. Homma, niin siinä on niin kuin helppo puuhailla yhteistyöllä sitä hommaa. Niin. Sen ei tarvitse sen kummasempaa olla sitten. Kyllä, se tosi niin kuin yhteistyö niin kuin näissä hommissa niin se on tosi tärkeää. Ja tuolla radallakin se tiimien väline, niin se on käytännössä niin kuin iso perhe. Siitä sanoo niinku, kaikki, että se on niinku, se toimii vaan kyllä, se homma siis, siellä. Sitä oikeasti niinku lainattaa auto toisille ja toinen, jos on vaikka hajonnut auto, niin se antaa se osansa siltä omasta autosta, että se ei vaan pääse toinen ajamaan. Kyllä. Se on niinku, sillä tosi mukava olla se viikonloppu. Ja tässä lajissa ei ole niinku voitto se, että jos kaveri ei pääse ajamaan. Joo, kyllä. Se on niinku autetta, jos ihellä on mennyt jo mönkään, niin annettaisiin toiselle se mahdollisuus. Kyllä, se on kyllä hienoa nähdä ja se varmasti vaikuttaa siihen, että jos sinne siellä sit on tota jengiä niinku aloittelemassa sitä harrastusta. Kyllä, niin se on helppo niinku tulla siihen. Niin. Se ei ole niinku rallissa suurin piirtein. Siellä on vähän niinku päinvastoin, että jos vaan jotta sopi toiselta viiä, niin se kyllä varmasti viiä sitä autosta, että se ei pysy ajaamaan tai niinku vastaavasti. Niin, se on varmaan vähän just tohon. Ei ole ihan noin. Niin, ja siellä se on ehkä enemmänkin toiselle voitto, jos... Kyllä, toinen ajaa pihalle. Tai... Niin, kyllä. Mutta joo, se on kyllä ja minusta ainakin on niinku hienoa se, ja minä ajattelen itse sen niin, että mieluummin niinku häviää hyvän kilpailun kyllä. Kuin sille, että häviää niinku tai että voittaa sillä, että toinen ajaa niinku kyllä. Pihalle sitten, että... Hyvää kilpailua aina muutenkin, ja mitä oot itse mieltä, että ajatko itse mieluummin niin kuin, kovempia vastaan, kun itsellä ainakin on ehkä semmoinen, että jos kilpaillaan tai harrastetaan jotain niin kuin itteensä parempien kanssa, niin aina kehittyy. Kyllä, siinä. Nimenomaan se kehittyminen, sitä, niin kuin, jos se kehittyminen lakkaa, niin se on ihan sama lopettaa se homma. Ei siinä, niin kuin, siitä ei saa sitten enää mitään irti, joo. Jos sinä aina niin kuin voitat. Tai muuta, niin siihen käytännössä kyllästyy varmasti. Niin, koska kyllähän meilläkin näitä Suomi Drift-sarjassa on niinku semmoisia, ketkä sit on siirtynyt ajamaan niinku kovatasoisempiin. Kyllä, ulkomaata myöten. Että sitten on taas sitä, että siellä on niitä oikeasti kovia, sitten taas niinku itteen vastaan. Kyllä, sillä mekin nyt, jos tämä koronatilanne antaa myötetty Kuopio SM. Eli mä entä sitten proota kokkeltais yksi kisa, että haluais nähdä sen. Kyllä, se antaa vähän, että onko sinne mitään niin. Jakoja sinne mukaan sinne kyllä. Puuhaan vai... Vähän, että saapii sitä tuntumaan siihen, että oikeasti hyvien kanssa, harraiden kanssa, että näkee niin kuin, mitä sinä käypi. Kyllä, no siellähän se oikeassa kilpailutilanteessa, niin siellä se todellisuus näkyy kyllä niin. Sitten, että... Ei tarvitse kotona tallissa spekuloida, että kyllä. Pärjääkö vai eikö niin. Pärjää. Kyllä, ei jää puheeksi. Ei niin, puheeksi. Nimenomaan, että käy kokeilemaan oikeasti, niin sitten tietää. Eikä sitten tarvitse kauden päätettyä miettiä, niin. Että olisi pitänyt käydä. Kyllä. No mites nyt viime talvena tuli nyt vaihelaatikko uutta? Joo, nyt talven aikana tuli kerrotive, suora kytkentä. Ajamaan ei ole vissiin päässyt ei, vielä. Ei ole vielä päästy. Suuttimia vaille. Polte on kyllä kova. Asfalttiholkkalla ei ole aika sulaa ja niin, rengastakin olisi. Niin, täälläkin päin Suomaa ei ole lunta enää teillä. Ja... Ei, oikeastaan varmaan joku 3 viikkoa sitten ei ollut ihan niin kuin ekoja kertoja silleen kuivat, että ei ollut lunta, mutta se muutaman kerran sitten on jo uudestaan välissä vähän lisää. Joo. Tässä on aika otolliset paikat kun vieressä on tuommoinen syrjäisempi asfalttitie, joo. Ja tuossa myös selän takana on tuommoinen yksi seinä täynnä tuoretta rengasta. Joo. Pääsis vähän kokeilemaan. Että... Kyllä, ja sitten kaverilla on hallitus- ja teollisuusalueella, niin siellä pystyy käymään. Niin, että se pystyy ihan niin kuin, kyllä, ihan niin kuin
laillisesti käyvä harjoittelemassa vähän. Kyllä, tarvittausta pelistä kytää poliisit perässä. Joo, ei se oikein ole ehkä niinku oikealla kilpa-autolla enää järkevä vaihtoehto. Ei se ole, ja sitten kun on noita yhteistyökumppania, niin ei sitä kärsi lähteä tuonne sooloilemaan kylille. Se on kyllä joo, niinku siitä saa hyvin äkkiä varmasti sanomista. Siitä kyllä häviää varmasti moni, jos tuolla rupeaa törröttelemään. Se on kyllä aika tarkkaan mietittävä, mitä tulee niin touhuut. No, se on kyllä selvä homma, joo. Se on oikeastaan reenipaikkana lähin tuo halli. Sitten se on 200 kilometriä Kuopio tai onko se 260 Kouvolla. Joo. Siinä ne on lähimmät. Niin. Ei ole niin kuin monilla, että Pesämäki 20 tuossa vielä. Joo, tämä on tämä Tohmajärvi vähän, että ei tämmöinen mikään motorsportin mekka ole. Ei. Ainakaan niin kuin rata-ajoa. Että ei ole asfalttiratoja niin kuin missä. Tässä on joku rallikrossi jokkista tai ralli. Niin, lähetyskitteiltä 20 kilsaa. Niin kyllä, niitä olisi. Siellä, niitä olisi kyllä siellä sitten. Että, mutta asfalttimahdollisuuksia ei kyllä ole. Ei ole. Mutta on kyllä hyvä, että on mahdollista, koska kuitenkin vehkeet on semmoisia, mitä olisi pakko mielellään päästä testaamaan ennen kilpailuun. Että on niin kuin joku, missä voi edes vähän kokea kyllä sitä. Kyllä, se on just tuolle niin kuin pienelläkin alueella hallin pihalle pystyy ihan noita vetopitoa sun muita alustasäätöjä pieniä tekemään. Kyllä se tapa sen näyttää, että joo, mihin se vaikuttaa mikäkin. Kyllä, siellä niin kuin heti saa vähän se selvyyttä, että ollaanko alueella ja niin toimiko vehkeet. Kyllä. No nyt on vähän tulevasta kaudesta hankala sanoa, että tosiaan sitä Kuopionkin saa vissiin odot nyt ainakin, mutta kyllä, se olisi niin kuin ekaa käytännössä, mihin lähettäisiin. Sitten olisi motoparkki. Joo. Pesämäki on niin kuin siirretty syksylle ja no, siellä on monta muutakin, mikä ottaa. Joo. Ottaa näitä tapahtumia ja aika paljon muutakin, mutta kyllä, siellä on jo muuta, mutta sulla oliko viime viikonloppu, niin päässyt jo Pesämäelle. Ja mä oon vähän reenni. Joo. Mä ajattelen, niin kun taisi olla just joo, näin teki jotain kuvia ja Lauri taisi olla jossain. Ja joo, toisessa viikonloppuna Heinonen joo ajamassa. No, V8 moottorit päässyt tallista ulos. Joo, ne NASCARit, ne on kyllä aika mahtavia. Että jos niinku miettii haaveita tai tälleen, niin tuommoisen 92-senkin, kun se olisi rakennettu mulla NASCARin moottorille. Sitten jos siinä olisi vielä pieni ahi, niin sitten se olisi taas vähän erilaista kuin muille. Joo, se on kyllä totta. Niitä ei ole ahtimella vielä. Ei ole. Kaikki ne on vapaarinaat. Jos tekisit itselle semmoisen vapaarinaat, tekisit kaasarilla vai en tiedä kyllä. Olisiko ruisku vai kaasari? Hmm. Varmaan se olisi se ruisku, on se. En halua konepelistä läpi sitä. Jenki suodatin, totta on se kyllä. Niin joo. Laurikin sen kanssa, niin taas aika hammasta purre joottu, ehtimään vaan mahdollisimman matala siihen, että näkkees ulos siltä autosta. Joo, niin, ja nythän ne joutuu vissiin vähän korottaa sitä. Joo, sen tekemään. Joo. Tuliko niille kaksi kantaa erilaista niin siihen? Pari versiä, joo. Joo, noin on kyllä ihan hauskoja, että Suomi on saatu tommosiakin nyt, että nyt on niin laaja skaala kaiken näköisiä vehkeitä, että kyllä. Minkälainen olisi muuten siun, jos mietitään, kun sullakin on noita katuautoja rakenteella ollut, ja sulla on se Nissanin kori edelleen olemassa vissiin. Joo, on. Minkälainen olisi sun, jos mietitään, että sä voisit rakentaa, minkälaisella tekniikalla haluaisit minkäkin koriin, minkä sä tekisit semmoinen ultimaattinen katuauto? Nyt pistit kyllä paha. Ei ole tullut mietitty ihan tuolla, mikä olisi semmoinen. Meillä on tietysti Suomessa vähän toi ehkä noin. Ei kannata edes miettiä. Kyllä se varmaan olisi semmoinen joku vanha Nissanin GTR, ihan niitä ensimmäisiä Skylineja. Niin semmoinen RP26, ei semmoisen voi muuta. Joo. Muu automoottori ei haaveilla, mutta se olisi semmoinen, se on niin harvis auto jo, se vanha GTR, että kyllä, ihan niitä ensimmäisiä. Semmoinen olisi varmaan semmoinen unelma. Joo. Auto. Sitä voi, kun ajaa tuonne, niin ei varmasti tule heti samanlaista viereen. Ei, vaikka moni edes tunnista, eikä tiedä. Niin. Että kyllä, joo. Sitä on monesti mietitty, jos voittaisi jossain lotossakin, että mitä sitä, niin, kuin, niin kyllä se pitäisi olla semmoista, niin kuin, mitä sitten voi rahalla ostaa, vaan niin kuin, minkä siellä vaan saat rakentamalla tai tälleen. Kyllä, joo. Tämä on, ja aika moni on semmoinen ollut, ketä me on jututtuna, että ne on semmoisia, kun yleisesti on sitten kaikki niin kuin enemmän fanaattisia autoharrastajia, niin harva semmoinen sit loppupeleissä haluaa juurikaan semmoista kaupasta haettavaa. Niin, kyllä. Ja kyllä se, jos joku Lamborghinikin käypi, niin pitää sinne olla hiilikuittu suurin piirtein
ne kaikki kuoret ja ahettu. Ja kyllä. Se joutuisi heti niin kuin purkamaan. Kyllä, se on kyllä joo. Mullekin joskus duunikaverit joskus sanonut, että kun noista mun autoprojekteista, niin ne on sitten, että no olisiko semmoinen joku Lamborghini vaikka hieno, niin on tullut tämmöinen kysymys mulle, niin minäkin sitten sanoin, että olisi se ihan hieno aihio. Niin. Se pitäisi tehdä kokonaan uusiksi, että ihan hauskaa. Joo, nyt teki tuossa, kävin oman harrastaja-auton Mazda hakemassa talvisäilöstä ja tuossa vähän laitteli kuntoon, että pääsee, nyt pitäisi taas korvatulvat päässä aijaa parisattaa kilsaa kotiin ja sillä. Välillähän se mietityttää, kun on itsekin tuommoisen tehnyt, että onko tässä niinku mitään järkeä, mutta onhan se sitten taas, kun se on just toi pointti, kun se on niin erilainen, niin se on niinku hauska sitten, kun ihmiset kyselee, että mikä tuo on, kun ei niitä ole. Kyllä. Ja just se, että toikin GTR semmoinen, että en tiedä, onko niitä Suomessa ollenkaan. Että en tiedä yhtään. Voi, jos on, niin on kyllä erittäin vähissä. Mutta on. Joku voi kertoa, kuka tietää. Että siihen varmaan saapi se lotto, voit olla, että semmoisen saapi lunastettu yhdessä. Kyllä, joo. On joskus niitä hintoja kuulostellut jossain, että ne on kyllä ollut aivan järkyttäviä. Kyllä. Mites isällä auto, niin onko ajokuntoinen tällä hetkellä? On tällä hetkellä ajokuntoinen. Se on ollut talve. Autohupu alla autokatokset silleen jo kerran on käynnistänyt. Mutta se on pitäisi ottaa nyt alusta huoltoon. Joo. Sitten on tulossa lasikuittuu koko koppa käytännössä. Okei. Yleet, ovet, kattopelti ja pienne peltti. Eli vähän kevennettä. Joo. Laihutuskuurille auto niin. Joo. Niin sanotusti. Kyllä. Silläkin olisi niinku mielenkiintoa nyt päästä varmaan. Joo, kyllä se renkkät jo tilaan tosiaan. Joo. No, että mieltäkin ajaamaan. Pitää vielä huolto tehdä sillekin. Katso laakerit sun muut. Nyt on siellä niinku 3 kautta ajettu. Joo. Joo. Niin se alkaa tehdä jo pieni tarkistus. Kyllä se on ihan fiksua, koska niillä kuitenkin ajetaan aina sitten niin lappulattiassa suurin piirtein. Kyllä, ja moni sitäkin CA-8 tuosta dettiin, niin silloin aluksi tuhoon tuomittiin, mutta ei se, jos se tehdään hyvin. Niin, niin kun tästä on kuullut paljon juttuja. Että 3 vuotta on ajettu käytännössä lappulattiassa silläkin. Niin, että eli kyllä se kestää, kun se on kunnossa. Kyllä. Ja varmaan se, siinäkin se säätö. Juu, on säätö merkittävä tekijä, että niin kuin tietysti missä tahansa moottorissa, mutta se, että niitä on varmaan aikoinaan hajotettu sen säädön, huonon säädön takia, niin se on varmaan ehkä siitä saanut sitä huonoa mainetta. Se on kaikki on huono ja huonosti säädettynä niin sanotusti. Niin, ei ne kyllä silloin kestäkään. Ei. Miten sun sponsorihommia, niin sulla oli pitkä lista ainakin siellä, mutta pääsponssina oli nyt Protoparts. Joo. Sieltä. Heidän kautta sapi nykyisin myös kaikki vanteista moottoriossiin, ihan niin kuin kaikki. Tilauksesta kysymällä. Joo. Kysymällä tilattaa, mitä tarvitsee. Ei. P-dyno on 2 veto. Dyno on heillä siinä. Joo. Siellä on kyllä kaikki saman katon alla niin sanotusti. Joo, löytyy kaikki kilpailut tarvittavat. Kyllä, sieltä sapi. Ahat on rakennettu. Joo. Ja just pääsääntö sitten tähän niinku ritting hommaan on. Joo. Saapi näitä Facebappeja ja Driftmaxia. Kyllä. Tää Puhoksen veturipalvelu, tää on ollut kanssa tosi hyvää. Että heillä on just näitä tienvarsia, niitot ja joo. Sitten veturilla tekivät No nyt tässä Kitteellä loppu se saha. Heillä niin siellä. Totta, joo. Siellä niitä hommista ne nyt on telakalla tällä hetkellä, mutta siihen se perustuu aika pitkälti heillä ratatöihin. Joo. Korjallot. Sieltä ilmeisesti vähän kaikennäköistä apua sitten. Joo, sieltä on kyllä tullut tosi hyvin kaikki, että on mukana tosi hyvin tässä hommassa. Joo. On. Se on, kaikki ne on hyviä nämä. Joo. On ollut. Revo Motors teki turvakaaret. Tähän auttoi. Joo. On tikitsatut. Halusin nyt ihan niinku viimeisen pelen ohitsi saamatti. Niin, kyllä. Tehtiin tikillä sitten kaikki. Niin, nyt on kuljetuskalustakin kunnossa, kun sitä on puuhasteltu. Sitä on tehty tää talvi nyt. Joo. Ja että se on niinku
En tiedä, ei se voi sanoa, että se pienempi projekti oli. Silloin kun minä ostin sen, niin mikä on handhakkun laitettavan niin sisälle sisusta uusiksi ja tehdä autorampit. Ja sitäkin sitten kun ruvettiin leikkelemään ja tein jo ne rampit ja sitten poistaa alarunkoja, mitä ei tätä voi jättää. Niin, niin, että tehdään nyt kerralla kunnolla. Tehdään nämäkin kerralla kuntoon. Joo. Nyt se on. Sillä on kontissa kaikki käytännössä uutta. Ja yytin. Kaikki on maalattu ja joo. Sisältä on nyt levytetty. Sillä sisällä ei puutu enää kuin sitä verhoilu huovan laittoja. Joo. Hifi-puolta ja sitten ulkopuolimaali. Siinä on Jonne aloittanut pohjatyöt nyt. No niin. Tekee. Siinä riittää vähän puuhaa. Opiskelleen. Okei, no niin. Siinä on. Niin sanoin, että tuosta teit lopputyön, niin olen sanonut opettajalle, että en näe isoa ainakaan. Joo, harvempi varmaan tekee tuota siellä. Ei ole peruslokasojan maallas, mitä ne koululla tekee vai? Niin, kyllä. Joo. Koko auto vaan. Kyllä. Linja-auto nimittäin. Joo. No, ihan mukava, joo. Mutta ei mitään, muuta ei voi kuin toivoa, että pääsis ajamaan ja kyllä. Siihen. Sille ei voi ja juuri me tehdä yhtään mitään. Nyt, ei. Että. Siihen kyllä kun postista vaan lähetystunnus tullut opinjektorilta, niin kyllä pitää saa suuttimet kiinni. Niin, ainakin kotitiellä. Vähän tuonne hallin pihalle. Kyllä. Jeelemään. Sitten vähän uutta kontin lukkuun maalata ja teippauksia. Joo. Sitten vuotella, milloin päästä. Ootella lupaa päästä ajamaan. Kyllä. Siihen. Mukava olisi päästä jo tuonne varikolle pyörimään niitä muiden tiimien kanssa. Niin, ja näkemään vähän niitä muiden vehkeitä, kyllä. Mitä siellä on niinku tehty. Talven aikana tapahtui Kaukosellekin, niin sitten tuli uusi auto nyt talven aikana. Joo, on seuraavaksi tämäkin projekti. Puumala on vääntänä kovasti. Joo. Siellä vaikka on heilläkin. Niin Puumala tekee polvea vasta siellä. Kyllä. Kyllä. Kyllä sitä siistiä auto nyt tullut. Käyttiin Vaasassa. Yksi tammikuuta pyörähtiin Kaukosellona. Joo. Käytti. Se oli just tullut niin kuin korin maalauksesta sisäpuolet ja ne oli maalattu. Joo. Nyt kai niillä alkaa olla kohta, ajankohtaista tuo päältä maalaminen. Teippauksi sihälläkin piessä ajaa. Kyllä. Joo, mutta ootan kyllä itsekin, että tässä nyt oli jo vähän niin kuin itse on tätä näyttelyitä tykännyt kiertää kansan, niin ensimmäiset olisi pitänyt jo olla, mutta mennään sillä, mitä nyt on mahdollista ja toivotaan, että tilanne korjaantuu mahdollisimman nopeasti. Kyllä. Mutta ei, mulla mukava, että läksit mukaan tähän hommaan ja hauska käydä ihmisten kanssa juttelemassa. Ja kyllä. Mukava tehdä tätä jengille, kun tämä nyt tuntuisi kohtuullisesti kuitenkin kiinnostavammin. Niin, kyllä meikin on kahtona tähän asti kaikki, mitä on tullut. Niin joo. Mukava niitä aina. Näkee tuolle vähän, mitä muissakin on tapahtunut talven aikaan. Ja joo. Ja se on mukava, että niin kuin sekin kerroit siitä, että kun asiat ei aina mene silleen niin kuin ne odotetaan menevän. Kyllä. Niin sit jututtaa niitä, koska niitä ei aina näe tuolla. Että voi olla, että varsinkin just niillä nuoremmilla, ketkä on kiinnostunut, niin niillä voi olla semmoinen mielikuva, että tehdään tuommoinen auto ja mennään ajamaan. Mm. Kun se ei aina välttämättä mene niin. Ei se mä siinä voi olla aika monta takapakkia, että en pelottele ketään jättämättä aloittamatta sen takia, mutta että kannattaa tiedostaa just, että niin kuin sullakin, että kolme moottoria hajosi ennen kuin päästiin ajamaan, niin että siellä on semmoisia juttuja olemassa, että mihin kannattaa niinku varautua, että voi olla, että näinkään. Mutta sullakaan ei into loppunut siihen, että hieno nähdä, että ehkä toimii ja päästiin ajamaan ja odotan kyllä, mitä tuleva kausi tuo tullessaan. Kyllä, siihen kyllä kun päästään vaan ajamaan, niin kyllä ne pitää yrittää sen kärkeen päästä. Joo, hienoa, että sinne on niinku tavoitteet, että kyllä, mutta ei mitään. Kiitoksia sulle ja toivotaan, että päästään nopeasti ajamaan. Joo, kiitos.